Kiitoksia. Ja huomenta kaikille. Mä oon tosiaan Minna Saario sosiaali- ja terveysministeriöstä ja hankepäällikkö, kärkihanke numero 1, joka on palvelut asiakaslähtöisiksi, eli PASI. Ja otsikko, jonka mä sain tähän, oli aika haastava. Oliko se jotenkin tiedonhallinta? Kuinka se oli mainittu? Millainen tiedonhallinta meidän pitää rakentaa valinnanvapauteen? Niin tuo Marittan puheenvuoro itse asiassa pohjusti tätä hyvin. Mä tein nyt semmoisen valinnan, että ajattelin kertoa, missä me ollaan tämän palvelusetelikokeilun suhteen menossa ja sitten siitä johdatusta sinne tiedonhallinnan puolelle, että ehkä ripustuu sitten paremmin vähän se, että missä me nyt mennään ja mitä ollaan tekemässä. Eli tosiaan palvelut asiakaslähtöisiksi on tämän kärkihankkeen nimi, ja täällä on siis 5 muutakin osahanketta, että palvelusetelikokeilu on vain yksi niistä, mutta ehkä rahallisesti toisiksi merkittävin, että suurin osuus tästä meidän rahoituspotista on menossa perustulokokeiluun, joka kuuluu myös tähän kärkihankkeeseen. Ja oikeastaan toi Marittan viimeinen kalvo ja keskustelu tuosta muutoksesta on ihan niin kuin se ydinjuttu myös tässä, mitä ollaan tekemässä. Eli tämä valinnanvapausmallin valmisteluhan on ihan yksi keskeisiä tämän hallituksen työn alla olevia asioita, ja se oma ajatus on tässä ihan sama kuin kun äsken keskusteltiin, että mikäli tätä tilaisuutta ei nähdä mahdollisuutena muuttaa toimintaa, niin sitten ei ehkä ole kauheasti odotettavissa. Mutta sen takia tämä on niin kuin yhteistyöhaaste, että ikään kuin tästä muutoksesta ei tule vain kakunjakoa, vaan jotakin uudenlaista, joka hyödyttäisi asiakasta ja olisi jotakin, joka on nykyistä parempaa. Tämä kärkihanke on tosiaan nimeltään palvelusetelikokeilu. Tämä on tässä meillä ollut pienenä viestintähaasteena kaiken aikaa, että palveluseteliähän tässä varsinaisesti ei kokeilla. Palvelusetelilaki on ollut voimassa jo vuodesta 2009 ja ihan tuotanto käytössä monessakin kunnassa ja kuntayhtymässä. Mutta tämä on hallitusohjelmaan kirjattu nimi ja sitä me tässä käytetään. Siinä mielessä kyllä pitää paikkansa, että tämä kokeilu rakennetaan nykyisen palvelusetelilain pohjalta. Mitä sitten ollaan tosiaan kokeilemassa, niin on palvelusetelin käyttöä tämmöisessä mallissa, jossa asiakas valitsee peruspalveluja tuottavan yksikön. Ja se, että mitä nämä soten peruspalvelut ovat, niin on yksi tiukasti määrittelemätön asia, ja myös tässä kokeilussa siihen haetaan erilaisia malleja. Mutta idea on se, että kansalainen voi ilman portin vartijaa hakeutua palveluihin ja valita palvelun tuottajaksi sellaisen tuottajan, jonka hän itse haluaa. Tietysti se valikoima sitten palvelun tuottajista on rajoitettu. Ja nyt tässä kokeilussa niin tosiaan tätä tulevaa maakuntaa simuloi nykyiset järjestäjätahot, jotka vastaavat sosiaali- ja terveydenhuollon peruspalvelujen järjestämisestä, eli kunnat, kuntayhtymät tai niiden yhteistyöhankkeet. Ja tavoite tällä kokeilulla on saada kokemuksia ja tietoa siitä, että miten tämmöinen mahdollisuus valita palveluja ja tuottajien niin kuin vapaa ilmoittautuminen sen palvelun tuottajaksi ja kilpaileminen asiakkaista, niin miten se toimii. Ja tietojärjestelmät, hän tässä on ihan A ja O, siihen tuun tuolla loppupuolella sitten vähän tarkemmin, mutta tämähän on malli, joka me hyvin nähdään, että ei ole mahdollinen, mikäli tätä ei tietojen käsittely tue. Aika nopeasti ollaan hankalissa hommissa, jos näitä joudutaan paljon käsityönä tekemään. Ja sitten edelleen nostaisin tuota asiakkuutta tuossa
ylös, että se saattaa tässä vähän unohtua ja tässä tämän valinnanvapauden ympärillä käydään paljon keskustelua, johon muun muassa yritysosapuolet luonnollisesti osallistuu aktiivisesti, niin kuitenkin toivoisin, että tässä hankkeessakin pystytään pitämään tämä asiakas niin kuin ylimpänä, että asiakkaita varten näitä tehdään. No sitten, miten me tässä kokeilussa toteutetaan, tosiaan tuo nykylainsäädäntö on pohjana, nykyiset järjestäjätahot toteuttaa, ja malli tässä on sellainen, että se toteuttamisesta vastaava kunta tai kuntayhtymä tässä julistaa siellä kokeilualueella kriteerit näille palveluille, jotka sitten annetaan kuntalaisten valittaviksi. Eli sillä tavalla, kun palvelusetelilain pohjalta nytkin toimitaan. Eli siellä lainmukaiset kriteerit täyttävät sote-palveluntuottajat, jotka näkee, että he pystyvät täyttämään sen kunnan tai kuntatoimijan asettamat lisäehdot sille palvelulle, niin ilmoittautuvat mukaan ja nämä sitten se järjestäjä auktorisoi ja listaa kuntalaisille nähtäväksi, että nämä ja nämä palveluntuottajat on täällä hyväksytty. Ja sitten tässä on tämä niin sanottu kapitaatiokorvausmalli kokeilussa, eli että tuottajat sitten saavat korvaukset niin sanottuna nuppilukukorvauksena, että ei suoritteiden perusteella. Tämä on yksi keskeinen osa nyt sitten, mitä tässä halutaan kokeilla, että kuinka tämä toimii ja minkälaiseen toimintaan se kannustaa. Eli tämmöisillä lähtökohdilla tehdään. Asiakas valitsee sieltä kokeilualueen listautuneista palveluntuottajista haluamansa ja vaihtaa sitä halutessaan. Tämä on tietysti nyt asia, joka meillä vielä on vähän pohdinnassa, että minkälaisia ehtoja tälle ehkä asetetaan. Keskustelu on käynyt aika laidasta laitaan vaihtosykli vuodesta siihen, että sitä ei rajoitettaisi mitenkään. Me ollaan tätä nyt tosiaan määrittelemässä. Itse ajattelisin, että kokeilun aikana olisi ihan hyvä, että me ei liian tiukaksi tätä ehtoa laitettaisi, jos me nähtäisiin ihan oikeasti sitten, miten tämä toimii. Et kun kyseessä on 2-vuotinen kokeilu, että jos täällä nyt laitetaan sitten vuoden vaihtosykliin, niin sitten meidän kokemukset siitä asiakkaiden käyttäytymisestä jää aika vähäisiksi. Sitten myös tämä on ajatuksena, että tuottaja ei sitten voi valita asiakkaita, vaan hän on otettava sitten kaikki sinne haluavat asiakkaat palveltavakseen. Tästä on käyty monenlaista keskustelua myöskin ja on maailmalla malleja, jossa tuottaja voi asettaa itselleen tiettyjä kattoja, että on joku maksimimäärä asiakkaita, joita tuottaja hoitaa. Mutta tässä nyt ollaankin tähän asti ajatuksena, että tämmöistä tähän ei laitettaisi. Ja tosiaan toi kapitaatiomaksuperiaate, eli tuottajalle listautuneista asiakkaista tuottaja saa nuppilukukorvauksen. Ja käytännössä se menee niin, että se on varmaan kuukausitasoinen korvaus, eli lasketaan vuosihinta, ja jos asiakas on 2 kuukautta jonkun asiakkaana, niin hän saa sitten sen 2 kuukauden osuuden siitä vuosimaksusta. Ja sitten lisänä tässä kokeilussa haetaan ja katsotaan, että voiko siihen perussettiin sit sisältyä jotakin muutakin palvelua, ja jos, niin miten se tähän kokonaisuuteen nivotaan ja miten siitä korvataan. Ja tässä on tosiaan periaate tämä, että kaikki palveluntuottajat asetetaan samalla viivalle, että tämä tulee muuttamaan sitten nykyisen peruspalvelujen asetelman, jossa ja kunnat ovat hankkineet ulkoa palveluja, ulkostaneet ehkä jotain lääkäriasemia tai sen tyyppistä, niin tämä tulee niin kuin poistumaan, että jatkossa suunnitelma on, että nämä toiminnot sitten yhtiöitetään julkisten organisaatioiden osalta. No sitten tässä kokeilussa nyt sitten ollaan kokeilemassa
hallituksen kesäkuussa kirjaamia periaatteita. Eli siellä listattiin silloin, että näistä palvelukokonaisuuksista kokeiltaisiin kahta erilaista kokonaisuutta, suppeampaa ja laajempaa. Niillä oli siellä käytössä tämmöiset termit kuin sote-keskus ja oma tiimi. Tämä nyt vielä vähän elää, että mitä näistä on nimeltään, mutta idea on se, että tämä sote-keskuspalvelu on tämmöinen laajempi ja tämä oma tiimi ehkä tämmöinen lääkäri-hoitaja-työpari tai täydennettynä sitten jollakin kolmannella ammattihenkilöllä. Ja sitten on välineinä nykyinen palveluseteli ja henkilökohtainen budjetti myöskin on nyt tullut sellaiseksi, jota tässä halutaan kokeilla ja se on meillä mukana täällä käynnistyvissä kokeiluissa. Meillä on tosiaan tähän nyt sitten valtionavustushaku auki tuonne elokuun loppuun ja saatiin 12 hakemusta, jotka näkyy tuossa. Ja tosiaankin meillä on 10 miljoonan euron potti tälle kokeilulle, josta meidän pitää sitten myös kattaa näitä meidän kansallisen tehtäväkokonaisuuksien kustannuksia, että tämä ei ole kaikki sitten valitettavasti jaettavissa näille kokeilukunnille. Ja tosiaankin hakujen, niin kun haettu euromäärä oli 22 miljoonaa euroa, ja tästähän yhtälöstä tulee se, että sitten osa piti pudottaa pois. Ja rahoitusmäärä on tosiaan myös semmoinen, että ajateltiin, että 5 hanketta on maksimi, jota tässä kannattaa lähteä rahoittamaan, ettei nämä toteutukset sitten jää liian pieniksi. Sitten tässä on taustatusta siitä, että miten tämä päätösesitys tehtiin. Tuossa on sitten listattuna, että mihinkä me sitten näiden perusteiden pohjalta päädyttiin. Eli meidän pääarviointikriteeri oli tässä se, että onko se hanke valmiudessa käynnistää tämä kokeilu tammikuussa 2017. Eli tässä tämä on vähän erityyppinen avustus kuin meillä muissa kärkihankkeissa, jossa on mietitty jo kansallisesti valmiita toimintamalleja ja sitten haetaan niille ikään kuin toteuttajia. Että tämä on puhtaammin kokeiluhanke, eli tässä hakijat on voineet aika vapaasti ehdottaa hanketta. Ja siitä syystä myöskään meidän arviointikriteerit ei ollut mitään tämmöisiä tiukkoja pisteytyksiä, vaan ihan yleinen arvio. Ja tähän sitten päädyttiin, että 5 hanketta valittiin. Meillä on tässä Keski-Uudenmaan kuntien yhteishanke, Hämeenlinnan, Jyväskylän ja Tampereen kaupunkien hanke ja sitten kuntayhtymistä tuolla Ylä-Savon sote-kuntayhtymä saa rahoitusta. Ja sitten myöskin tämä meidän päätösesityslogiikka oli se, että me katsottiin näitä hankkeita niin kokonaisuutena, jotta me saataisiin tästä sitten kansallisesti mahdollisimman laajasti kokemusta ja että nämä kokeilut täydentäisivät toisiaan, ne ei ole aivan identtisiä. Ja siksi me ehdotettiin päätettäväksi, että näille kaikille asetetaan kullekin vähän oma erityinen elementti, jota siinä hankkeessa ainoastaan kokeillaan. Että siellä on se perusasetelma on kaikilla sama, mutta sitten tämmöiset lisäpalikat sitten jokaiselle määritellään. Ja tuosta aakkosjärjestyksessä tosiaan tämä Hyvinkään kaupungin vetämä hanke niin kokeilee tämmöistä bonussanktiomallia siihen korvausmalliin. Eli tämä ajattelu lähtee siitä, että missään maailmassa ei niin kuin meidän tietääksemme ole puhdasta kapitaatiokorvausmallia käytössä, vaan että siihen yleensä aina on otettu mukaan jokin muu täydentävä elementti. Ja yksi mahdollisuus voisi olla tämmöisen niin kuin bonussanktiomekanismin rakentaminen, ja sitä tässä nyt tämä hanke lähtee miettimään. Sitten lisäksi siellä otetaan nyt sitten kokeiluun tämä henkilökohtainen budjetti. Katsotaan, miten se sitten istuu tähän valinnanvapausmalliin. Sitten meillä on Hämeenlinna, ja siellä
sitten tätä kapitaatiokorvaukseen katsotaan, että miten tämä ikäryhmäpainotteisuus toimisi siinä. Eli silloin se tarkoittaa, että se kapitaatiokorvaus olisi eri suuruinen eri asiakasryhmiltä, ryhmien osalta. Ja sitten heidän vastuulleen on tässä ajateltu vahvasti nämä sähköiset palvelut. Hämeenlinna on pioneerikuntia näiden kehittämisessä ja on mukana tässä jo parittankin mainitsemassa ODA-hankkeessa, jonka varmaan moni teistä tuntee hyvin. Sitten meillä on Jyväskylä, jonka spesialiteetiksi tässä on ajateltu nyt sitten yritys- ja järjestöyhteistyö. Heillä on pitkää kokemusta palvelusetelin käytöstä, ehkä eniten Suomessa, ja sen takia ajateltiin, että heillä on valmiuksia myös tässä sitten tämän yritysten kanssa tehtävässä yhteistyössä. Ja tässä sitten myös on vahva linkki tuonne sähköisiin palveluihin, kun on ajateltu, että tämä terveyden edistämisen ja tai hyvinvoinnin edistämisen näkökulma otettaisiin vielä tässä vahvemmin mukaan. Sitten on Tampereen kaupungin erityinen toteutusalue olisi tämmöisen suoritepohjaisen elementin lisääminen tähän korvausmalliin, että mitä se tarkoittaisi. Ja sitten tämän palvelusetelin käyttö tässä jatkopalveluissa. Eli nämä henkilökohtainen budjetti ja tämä palvelusetelin, se kokeilu itse asiassa tarkoittaa sen prosessin miettimistä, että millä tavalla sitten, jos se palveluntuottaja on yksityinen yhtiö, niin miten voitaisiin mahdollisimman joustavasti hoitaa sitten, jos asiakas tarvitsee jatkohoitoa jossakin, että ilman, että asiakkaalle tulee hankalia prosesseja käydä hakemassa palvelusetelejä jostain muualta ja näin edelleen. Ja sitten tämä Ylä-Savo on otettu tässä mukaan tämmöiseen harvaan asutun alueen kokeiluksi, koska sellainen myös tässä tarvitaan, että nähdään, että toimiiko tämän tyyppinen malli lainkaan tai mitä sille pitäisi tehdä, jotta se toimisi. Ja he lähtevät tällä suppeammalla palveluvalikoimalla. Sitten meillä on vielä yhteisessä pohdinnassa tämä suun terveydenhuollon palvelut. Nämä on tässä oikeastaan alkusyksyn aikana noussut vahvemmin esiin, mitä siinä kesäkuisessa hallituksen linjauspaperissa, kun on pohdittu sitä, että myös suun terveydenhuollon palveluja asiakas voisi suoraan valita. Ja nyt sitten meillä on käynnissä näiden viiden valitun hankkeen kanssa tai käynnistymässä sitten jatkotyö ja aikataulu on tosi tiukka. Eli käytännössä näiden kaikkien pitää nyt sitten tämän syksyn aikana organisoida se palvelun tuottajien hankkiminen. Eli heidän pitää siellä nyt sitten viimeistellä nämä palvelujen sisältöjen kuvaukset ja siellä omalla alueellaan sitten pistää nämä niin sanotusti ilmoitustaululle ja sitten kaikki tuottajat, jotka siihen haluaa sitten mukaan, niin heillekin pitää olla nyt joku kohtuullinen aika sitten varautua tähän ja tarjoutua sitten palvelun tuottajiksi. Plus sitten informoida ne asukkaat, joita tämä koskee, järjestää se palvelujen valinta niin, että ne asukkaat tietää, mitä ne palveluntuottajat ovat ja kuinka sinne voidaan ilmoittautua ja näin edelleen. Eli tiivis loppuvuosi on tulossa näille hankkeille ja nyt sitten yhteistyössä lähdetään vielä tarkentamaan noita kunkin hankkeen omia sisältöalueita, mitkä kävin äsken läpi ja sitten näitä yhteisiä asioita. Nämä yhteiset asiathan on sitten keskeisesti juurikin tämä tietojen käsittely. Sitä ollaan mietitty. Sitten meillä on tuossa pohdintaa ja vähän taustatyötä tilattu tähän juridisten reunaehtojen selvittämiseen. Tässä se valinta, joka on tehty, että ei tehdä kokeilulainsäädäntöä, vaan toimitaan nykylainsäädännön pohjalta, niin vaatii pientä pohdintaa, koska tämä palvelusetelilaki ei niin kuin kaikin osin ihan anna suoraa vastausta tämmöiseen malliin, mitä tässä nyt on kokeilussa. Sitten iso asia on tämä seuranta- ja arviointityö, eli tämän koko kokeilun keskeinenkin tavoite on tuottaa tietoa jatkoa varten. Ja siksi tämä muodostaa ison osan tästä.
Siitä mä käyn vähän tarkemmin läpi tuossa jatkossa. Ja sitten viestintä on tietysti semmoinen iso juttu, mitä on tehty. Sitä me on jo myös pohdittu hiukan yhdessä, ja tavoite on nyt se, että saataisiin tästäkin riittävän yhdenmukaista viestintää sitten täältä ministeriön päästä ja sitten näistä kokeiluhankkeista, että mistä tässä on kyse. Ja organisoituminen meillä on myös tuossa sitten työn alla. Mut sitten tästä arvioinnista. Eli aikataulullisestihan tämä sijoittuu nyt sillä tavalla, että tässä on parhaillaan menossa tämän valinnanvapauslainsäädännön valmistelu virkamiestyönä. Asiaa viedä eteenpäin. Siitähän julkistettiin nyt, oliko viime vai toissa viikolla, menee viikot nopeasti, niin ministeriön sivuillakin jo tämä virkamiesvalmistelupaperi, joka on nyt tämän lakivalmistelun pohjana. Siis sitä ei ole nyt poliittisesti hyväksytty, mutta siellä on nyt näköisellä se, mitä ollaan tässä valmistelutyössä pohdittu. Ja tavoite on, että marraskuussa on hallituksen esitys valmis tästä valinnanvapausmallista. Ja kun nämä kokeilut sit käynnistyvät ensi vuoden alusta, niin sehän tarkoittaa sitä, että tähän marraskuussa lausunnolle tulevaan lakiesitykseen nämä eivät ehdi tuottaa vielä paljonkaan viisautta. Tietysti nyt tämä valmistelutyökin on jo tuottanut kyllä ihan hyviä näkökulmia ja kysymyksiä, kun tätä on tässä oikeastaan viime keväästä lähtien lähdetty miettimään. Mutta ajatus on se, että näiden pitäisi nyt sitten näiden kokeiluhankkeiden tuottaa yksityiskohtaisempaa tietoa, jota sitten voitaisiin hyödyntää siinä, kun pohditaan, että pitääkö tätä lainsäädäntöä, niin kuinka sitä pitää jatkokehittää, pitääkö jostakin asioista sitten lähteä tekemään tarkentavaa asetusta tai peräti lainsäädäntöä. Ja tämä on tässä idea, ja toivotaan, että onnistutaan nyt tässä, että kun näitä kokemuksia tästä alkaa syntyä, että ne pystyttäisiin sitten mahdollisimman joustavasti tuomaan ikään kuin tähän lakikoneeseen sisään ja pohdittavaksi. Tämä arviointisuunnitelma on tosiaan iso osa tässä, ja sen valmistelu on tällä hetkellä tämän talon vastuulla itse asiassa, eli THL on tekemässä meille tässä arviointisuunnitelmaa. Heidänkin tietysti haasteena on ollut se, että tämän kokeilun ja lainsäädännön reunaehdot on olleet vielä auki. Et sen takia se suunnitelma ei ole ihan vielä valmis, mutta valmistuu myöskin tässä syksyn aikana. Sitten se seurannan toteutus on asia, joka kilpailutetaan. Se tulee olemaan iso työ. Ja jokainen näistä nyt rahoitusta saavista hankkeista on velvoitettu tähän tiedonkeruuseen. Se tulee tänne meidän valtionavustuspäätöksen ehtoihin. Eli jokainen hanke on velvollinen tuottamaan sitten tähän kansallisen tiedonkeruuseen ja arviointiin tarvittavaa tietoa. Se on käytännössä kaiken näköistä tilastodataa, mutta varmaan isosti myös kaikenlaisia haastatteluja, asiakaspalautteiden keräämistä ja tämän tyyppistä. Tässä on sitten tästä THL-työstä muutama kalvo, mitä on mietitty nyt tämän seurannan osalta. Ja nämä on varmaan aika pitkälle perustuu siihenkin tietoon, joka tämmöisestä valinnanvapausmallista on käytettävissä. Eniten tätä on vieneet eteenpäin Euroopassa, niin Iso-Britannia, siellä sisällä varmaan Englanti ja myöskin Alankomaat on toinen, jossa on laajasti näitä käytetty. Ja tässä on näitä edellytyksiä just, että se asiakkaana pitää olla tässä kartalla, muuten tämä juttu ei jotenkin tästä menee pohja pois. Asiakkaan pitää tietää, mitä hän on valitsemassa ja mitä hän voi valita, ja tuntee oikeutensa ja velvollisuutensa. Sitten raha seuraa asiakasta. Tämä on tämmöinen niin kuin hallinnollinen haaste ja vaatii tietojärjestelmiltä myös aika paljon. Tässä on sitten näitä tasoja, mitä on mietitty.
Eli tuolla on nyt ensimmäisenä tämä vaikutukset terveyteen ja hyvinvointiin. Tästä nyt on käyty THL:n tätä työtä tekevien kesken pohdiskeluja ja muuallakin, että tämä kaksivuotinen hanke nyt ei ehkä ihan hirveän paljon tätä asiaa pysty valaisemaan, mutta ehkä jotakin trendejä voidaan nähdä. Mutta sitten enemmänkin tässä pystytään näkemään nyt tähän palvelujärjestelmään tulevia vaikutuksia palvelujen laatuun, saatavuuteen, kustannuksiin, asiakkaiden kokemukseen, henkilöstön kokemuksiin, sitten tähän tuottajakunnan rakenteeseen ja järjestäjätahojen toimintaan. Ja tässä on sitten näihin asioihin liittyviä tietoja sitten, mitä on ajateltu, että me tässä nyt sitten tullaan keräämään. Eli onnistuessaan tämä kokeilu tuottaa siis myös tänne tuleville maakunnille lisätietoa tästä, että miten tällainen palvelujen avaaminen kilpailulle merkitsee ja mitä sen järjestäjän siinä tulee huomioida. Sitten laitoin muutaman asian tästä tietojärjestelmien käytöstä. Eli se on tämän kokeilun toinen päätavoite, että se, tai sanotaan, mutta muista sitä varsinaista kirjausta, että pitikö meidän tässä tämän hankkeen aikana jo tuottaa nämä tietojärjestelmäratkaisut, mutta itse olen edustanut sitä näkemystä, että ainakaan tammikuussa 17 meillä ei ole niitä. Mutta jos me saadaan tämä hyvin menemään, niin 19 alussa meillä voisi jo pitkälti näitä ollakin. Eli tähän sisältyy nämä erilaiset palveluhakemistot, asiakkaiden listautumispalvelut, sitten niiden tuottajien listautumispalvelut, missä se tuottaja ilmoittautuu olevansa valinnanvapauspalvelun tuottaja, sitten niitä kustannusten seurantaan ja maksamiseen liittyviä ohjelmistoja, tätä seurantadatan keruuohjelmistoja ja tietysti sitten isona osana tämä asiakas- ja potilastietojen käsittelyratkaisut. Mutta tässä itse olen edustanut pragmaattista lähestymistapaa, että tammikuussa 17 niin meidän pitää hyväksyä se, että meillä ei kaikin osin ole yhteisiä ratkaisuja, vaan katsotaan, että millä se kukin hanke nyt sitten pystyy sen hankkeen käynnistämään. Ja tämä oli tosiaan yksi niitä meidän arviointikriteerejä, kun me katsottiin, minkälainen tilanne hakijoilla näiden suhteen oli. Mutta sitten meidän pitää pystyä tässä yhtäaikaisesti siellä tunnistamaan niitä puutteita, vaatimuksia, mitä tässä tarvitaan, ja sitten lähtee miettimään, että onko ne asioita, joita pitäisi tai kannattaisi ratkaista kansallisesti ja lähteä sitten viemään niitä eteenpäin. Plus sitten toivottavasti jo tämän kahden vuoden aikana sitten voitaisiin ottaa jotakin kansallisia ratkaisuja käyttöön, mitä tällä hetkellä ei vielä ole. Ja tämä lähtötilanne me ollaan tosiaan kartoitettu ja hakijat ovat sen oman tilanteensa kuvanneet. Sitten sen lisäksi meillä on tässä käynnistymässä tämän tavoitetilan arkkitehtuurisuunnittelu, eli minkälainen se pysyvän valinnanvapausmallin vaatima IT-ympäristö sitten pitäisi olla ja miten siihen voitaisiin päästä. Tässä on muutama dia sitten tästä meidän selvitystyöstä, se on siis meidän tilaamatyö, että minkälaiset nämä nykyisin käytössä olevat ohjelmistot on, mitä niillä kyetään tekemään ja mitä ei. Eli sanotaan näin, että kokonaisuutena nämä kokeilutkin pystyy käynnistymään, mutta se tarkoittaa usean eri järjestelmän yhtäaikaista käyttöä ja siellä todennäköisesti joiltain osin tulee päällekkäisyyksiä. Eli tuottajien tietoja, kansalaisten tietoja, palveluja koskevia tietoja ja sitten palautekanavat on näitä. Eli isoin puute näissä nyt on tämmöinen listautumistoiminto, ei ole niin kuin missään valmiina oikein tarjolla kunnolla. Ja siihen pitää nyt katsoa, miten lähdetään tekemään, mutta nämä nykyiset
palvelusetelin myöntämiseen ja pyörittämiseen toteutetut ohjelmistot pienin muutostöin pystyy tämän hoitamaan, ainakin näiden järjestelmätoimittajien ilmoittamien tietojen mukaan. Ja sitten on muutama piirros näkin jääteen katseltavaksi, että tässä on hahmotettu, että mitä tässä kokeilussa, minkälaisia ohjelmistoja käytetään mihinkin tehtäviin. Ja sitten on sitä tulevaisuuden hahmotella, ihan yksi luonnoskuva, mitä se sitten voisi olla. Mutta lähtökohtana tosiaan näiden kansallisten palvelujen osalta on se, että niin pitkälle kuin suinkin me käytetään niitä, eli kantapalvelut ihan oleellisena. Ja sitten nämä palveluhakemistoratkaisut on toinen ehkä se iso kokonaisuus ja siellä mukana olevat palauteratkaisut. Lähdetään nyt sitten katsomaan näiden kokeilut toteuttavien kanssa, että miten siellä itse kukin niitä pystyy tarjoamaan ja käyttämään. Tietysti yksityisten palveluntuottajien osalta haaste on, että kantaliityntöjä ei kaikin osin vielä ole olemassa ja pitää nyt sitten ratkaista se, että miten se toteutetaan, jotta se ei tule esteeksi sitten tähän mukaan tulolle. Taisin käyttää aikani tässä, että kiitokset. Kiitoksia Minnalle ja nyt on mahdollisuus esittää myöskin kysymys tässä vaiheessa. Tuleeko kysymys Jonilta? Kyllä, ole tulee. Hyvä. Eli Joni Kuomalainen, THL-Operin lakimies tässä. Vähän juridiikkaan tietenkin mennään, mutta tuosta sai semmoisen käsityksen, että asiakkaat vaan valitsevat palveluntuottajat ja menevät palveluun. Niin tässä ei varmaan kuitenkaan mitään uutta ole siltä osin, että asiakkaat edelleenkin ohjautuvat sinne hoidon tarpeen ja palveluntarpeen arvioinnin perusteella. Ja tämä ei ole asiakkaiden subjektiivinen oikeus saada palveluseteliä. Vai onko tässä jotain uutta ajateltu? No itse asiassa näin tässä kyllä on vähän ajateltu ja se olisi se uusi asia. Mutta se ei poista tietenkään sitä, että on kaikkien kannalta järkevää, että ihmiset eivät ikään kuin tarpeettomasti hakeudu palveluihin tai vääriin palveluihin. Ja tässähän nämä sähköiset omahoitopalvelut on isossa roolissa ja tänään niin kuin tosi tärkeäksi me nyt yhteistyössä pystytään tätä viemään eteenpäin ja tuomaan niin kuin kansalaisille vahvasti käyttöön. Mutta sitten tämän valinnanvapausmallin idean nimenomaan kyllä on juuri se, että saatavuus paranisi ja että se hoidon tarpeen arviointi tapahtuisi sitten oikeastaan siellä asiakaskontaktissa sitten. Mutta se, mikä meillä nyt on käytössä täällä julkisella puolella, että se portinvartija on jo siellä ennen sinne terveyskeskukseen menoa, niin se tästä poistettaisiin. Joo, siis juridisestihan tuon hoidon tarpeen ja palvelutarpeen arvioinnin voi ulkoistaa sinällään, mutta niin kuin juridisesti se pitää vielä olla olemassa. Toinen kysymys liittyy palvelusetelin arvoon ja omavastuuden määräytymiseen. Tuossa puhuttiin, että se olisi kiinteä molempien osalta kaikille asiakkaille, mutta siinä jälleen kerran tulee ongelma tuon palvelusetelin soveltamisen kanssa, koska palvelusetelilaissa on määritelty, että miten palvelusetelin arvo ja käytännössä tuo omavastuu määräytyy. Tämä ehkä on niinku simppeli toteuttaa sinällään näissä palveluissa, missä se omavastuuosuus on kiinteä, mutta sitten niissä palveluissa, missä se määräytyy tulosidonnaisesti, niin se on varmaan vähän vaikeampaa. Ja sitten toinen seikka tähän kokonaisuuteen. Oletteko te ajatellut, että miten te saatte sitten päätökset näistä palvelusetelin arvoissa näiltä organisaatiolta, koska käytäntö on osoittanut, että ne päätökset näkeminen kestää aika kauan. Ja kolmas seikka tähän kokonaisuuteen on se, että miten te tulette informoimaan näitä kansalaisia siitä, että mikä se palvelusetelin arvo on, mutta mikä on sen palvelun arvo, jos kuntalainen valitsisi sen palvelun kunnan kautta tai kunnan ostopalvelun kautta tai yksityisen kautta niin kuin Kela-korvauksen kanssa. Eli se niin kuin hinnan informointi, että voi tehdä sellaisen niin kuin todellisen valinnan hinnan perusteella. Joo, no toi jälkimmäinen, ehkä sekin me olemme ulkoistaneet, eli nämä kokeiluhankkeet hoitaa sen asiakkaiden informoinnin. Mutta joo, periaatehan tässä on tuo, että asiakas maksaa korkeintaan sen nykyisen terveyskeskuksen asiakasmaksun suuruisen omavastuuosuuden. Se, mikä se niin kuin juridisesti on, niin se tässä meidän pitää vielä
tarkentaa. Ja tilannehan on se, että palvelusetelihän on tällä hetkellä sellainen, että kunta ei voi sitä myöntää itselleen. Että tässä meidän pitää sitten myös löytää, tai siis se pitää hoitaa sitten kirjanpidollisesti jotenkin se, että siellä, missä sitten se kuntalainen valitsee sen kunnan tuottama palvelun, niin hän ei voi saada palveluseteliä. Vaan hän sitten vaan muuten valitsee sen ja sitten siellä vaan kirjanpidollisesti katsotaan, niin kuin pystytään seuraamaan, että kuinka moni tämän valinnan teki. Ja sitten se summa, niin se määritellään siellä kunnan hallinnossa. Siinä mielessä tämä poikkeaa tosiaan, että tämä ei ole niin kuin, tästä poistuu tämä nykyisen palvelusetelin idea siitä, että se oma vastuuosuus voi vaihdella. Ja nyt tässä kokeillaan sitten tietysti tätä ihan rajattua pientä palvelukokonaisuutta, jossa ei ole sitä tulosidonnaisuusharkintaa, vaan että se on kiinteä. Siellä on vielä yksi kysymys yleisöjoukossa, ole hyvä. Kiitos Hanna Ahonen Valvirasta. Olisin kysynyt tuosta, kun puhuit tästä tietojärjestelmästä, jonka asiakas tarvitsee siis palvelutuottajan hakemiseen ja valintaan ja palvelutuottajan vertailuun. Et minkälaisia liittymäpintoja näet tällä tai on, tai miten paljon kysymys on samoista tiedoista, joita sitten palvelujärjestäjä yleensä tarvitsee valitessaan palvelujen tuottajia? No kyllä ne varmaan aika pitkälle on samoja. Eli siellähän kerrotaan palvelujen sisältöä ja sitten jotenkin pitää näkyä, että se on auktorisoitu ikään kuin se palveluntuottaja hyväksytty, että se voi siellä näitä palveluja tarjota. Sitten kaikki nämä ihan normaalit palveluun liittyvät tiedot, sijainnit, yhteystiedot, aukioloajat, tämän tyyppiset. Ja tällaisiahan näissä nykyisissä palveluseteliohjelmistoissa jo on. Eli siellähän kuntalaiset näkevät ne kunnan valitsemat palveluntuottajat. Mutta niistä niin kun puuttuu tai asiakkaan mahdollisuus sit siinä palvelussa suoraan sit ikään kuin listautua tai valita se palveluntuottaja. Olisin kysynyt Anne Poukka Raumalta, että mistä kun asiakas valitsee sitä palvelua ja sitä tuottajaa, mistä se asiakas näkee, minkä laatusta palvelua eri tuottajilla on? Millä perusteella se voi valita? Tämä on hyvä kysymys ja sehän oli tuolla listoillakin. Ja tämähän on se, joka meiltä kansallisesti puuttuu. Ja näitähän ollaan tässä sote-uudistuksen valmistelutyössä, niin on erityinen ryhmäkin nimetty miettimään näitä laatukriteerejä. Ja tämä tietysti henkilökohtainenkin näkemys, että on niin kuin korkea aika ruveta niitä miettimään, johon niitä nyt olisi tarvittu jo aika pitkän aikaa, mutta tavoite on tämä, että nimenomaan sitten siellä sen lisäksi, että kerätään sitä asiakkaiden ikään kuin tämmöistä peukutustietoa, niin sitten pitäisi olla käytettävissä ihan puhtaasti aika raakaakin tämmöistä laatudataa. Ja se on yksi asia, jota tässä nyt ruvetaan sitten katsoa, että saadaanko me sitä tähän mukaan ja millä aikataululla, mitä koskien ja näin edelleen. Kyllä. Hyvä, kiitoksia Minnalle. Ja onko se, no yksi kysymys vielä. Älä vielä Minna karkaa. Sitten me on pakko mennä vähän eteenpäin. Operista. Tämä on vaan semmoinen varmistava kysymys. Onhan Minna niin, että sitten kun sä puhuit noista tietojärjestelmämuutoksista, niin tähän kokonaisuuteen kuuluu myöskin se yhteentoimivuuden varmistaminen ja myöskin se yhteyskantaan. Joo, kyllä. Ja sitä me nimenomaan tässä hakijoltakin kysyttiin, kuinka hän sen on ajatelleet toteuttaa, mutta edelleen palaan tähän ehkä vähän inhorealismiin, että me on kuitenkin ajateltu niin, että jos me tehdään ihan kategorinen kielto, että jos niin kuin tuottajalla ei ole nyt kanta yhteen sopivaa ratkaisua, niin se ei voi tässä mukana olla, niin semmoista me ei oikein voida tähän tehdä, ettei käy niin, että me ei kohta saada tätä kokeilua toteutettua. Mutta me lähdetään kyllä katsoa nyt sitten kaikkien hankkeiden kanssa, että miten se siellä käytännössä sitten toteutetaan. Se yleisin ajatus näillä hakijoilla on ollut, että no sitten se kunnan ohjelmisto viedään sille tuottajalle, mikäli se tuottajalla ei ole itsellään kantayhteen sopivaa järjestelmää käytössä. No niin, hyvä, kiitos.